maanantai 27. tammikuuta Käsivarren erämaa. Aloitan vaellukseni ensimmäisen täyden päivän Muurivaaran ja Salmivaaran välisestä kurusta. Hiihdin tälle paikalle eilen illalla 9 aikaa Kilpisjärven luontokeskuksen parkkipaikalta. Tällä reissulla tarkoitukseni on hiihdellä pääsääntöisesti melko maltillisia matkoja, laiskotella autiotuvissa ja viettää pari yötä teltassa. Aamutoimet venyvät ja muuttuvat jo lähes iltapäivätoimiksi ennen kuin pääsen matkaan kohti Kuonnarjoen autiotupaa. Matkalla pysähdyn katsomaan Saarijärven uudet tuvat. Saavun perille alkuillasta melko väsyneenä. Viittakurussa näkyvyys oli noin suksen kärkeen asti ja hidas eteneminen kompassisuunnalla ylämäkeen tuntui poikkeuksellisen raskaalta. Ennen nukkumaan menoa sain vielä ihastella revontulia usean tunnin ajan. Aloitin tiistaipäiväni etsimällä Kuornarin lumivarastosta polttopuita eilen polttamieni tilalle. Saatuani tuvan kuntoon seuraavaa varten pakkasin tavarani ahkioon ja suuntasin kohti Meekonlaakson autiotupaa. Pakkasta oli 10 astetta, mutta puuskainen tuuli lisäsi sen purevuutta tuntuvasti.
Vettä oli tuiskoavan lumen vuoksi välillä sen verran, että juuri erotti nousukarvan kiinnikkeen suksen kärjestä. Kompassin ja silloin tällöin lumihangesta pistävien kalottireitin keppien avulla löysin kuitenkin tien tuvalle. Meekolle laskeutuessa pahin tuuli jäi taakse ja perillä odottikin suht tyyni laakso. En pitänyt mitään kiirettä keskiviikkona lähdön suhteen. Hiihtäisin tänään vain Toskalijärven etelärannalle telttailemaan ja revontulia jahtaamaan. Vasta hieman ennen yhtä lähdin liikkeelle aurinkoisessa kelissä hiihtelemään Kekkosen suksen jäljessä Meekonlaakson mahtaville kinkamille. Minulla tosin piiskasi tuuli hiuksia silmillä. Söin myöhäisen lounaan, kun seurasin auringonlaskua Kahperusvaarojen taakse.
ja siirryin pystyttämään leirini Toskaljoen varrelle järven läheisyyteen. Illan puuhastelin haaleiden revontulien alla. Torstai valkeni melko kylmänä ja harmaana. Yöllä pakkanen kävi 20 asteessa. Nyt aamulla sitä oli enää 15 ja päivää kohti lauhtuisi vielä enemmän. Tänäänkin olisi lyhyt hiihtopäivä tiedossa, sillä suuntana olisi vain Porojärven autiotupa. Olin kuullut, että tuvalta olisi komeat maisemat Meekonlaaksoon päin, joten halusin itsekin käydä varmistamassa asian. No, saattoihan ne ollakin. Perjantaina olin poikkeuksellisesti noussut aikaisin, jotta pääsisin lähtemään ajoissa kohti Termisjärveä. Hiihtokeli olisi hyvä, pakkasta pari astetta ja puolipilvistä. Lähtö venyi kuitenkin melkein 10. Olin valmistautunut myös jäämään matkalle yöksi, mikäli hiihtomatka tuntuisi liian pitkälle.
Hiihdin Harrijärven kautta etsien mahdollisimman loivaa reittiä ylös ja sainkin Termisparan näkyviin lounastaukoni ajaksi. Matkaa olisi silti vielä reilusti yli puolet jäljellä, vaikka päämäärä melkein näkyykin jo. Tämä osa erämaasta on minulle täysin tuntematonta aluetta, joten ylitin Kaitsajoen erityisen varovaisesti. Kaitsajoen jälkeen laskeudun alaspäin kohti Termisjokea välillä aika tiiviinkin koivikon läpi, jossa Ahkio ystävällisesti avusti jarruttamalla liiat vauhdit pois alamäessä. Saavui Tuvalle joskus 5 aikaan päivällä, päivänvalo vielä kajastaessa viimeisien tuntureiden takaa. Aamuisten lumitöiden jälkeen jäin Tuvalle katselemaan porojen ja riekkojen puuhailua Termisjärven ympäristössä. Hiihtelin vielä katsomaan Salmikurun ennen kuin lähtisin kohti Kilpisjärveä.
Kello oli jo pitkällä iltapäivän puolella, kunnes viimein poistuin tuvalta ja lähdin hiihtämään viimeistä pätkääni. Tarkoitukseni oli telttailla Kirpisjärven läheisyydessä vielä yksi yö, mutta ruuhkaisten moottorikelkkareittien läheisyydessä se ajatus katosi ja aloitinkin kotimatkani.